Morjesta vaan kaikki, se on Raitsurik tässä terve ja tässä videossa minä aloitan Minecraft Hardcoren ja tää on osa 1. Ja okei, meillä on ihan hyvä spawni. Okei, kyllä. Sitten meillä on jossa saa valkoista biomia, mä en tiedä sen nimeä. Ja sitten mun lempparipuuta löytyy tosta lähellä. Mut mennään nyt ihan ekana luuttaan toi kylä. Koska sieltä voi löytyä blacksmithi ja sieltä voi löytyä jotain hyvää luuttia. Sitten ennenkin heinäpaaleja, niin me saadaan todella hyvää ruokaa heti jakson ja tämän sarjan alkuun. Okei, on. Blacksmith. Okei, mitä tulee blacksmithistä luuttia? Okei. Ei tää voi olla, katsojat, totta. Me otin niinku melkein rautafullit heti tähän jakson alkuun. Okei. Ei ollut kolmat, joo ei ollut. No 2 blacksmithia tähän okei. Ja sieltä tulee ne housut. Eli kypärää voi olla rautafullit. Rikotaan sitä chesti tosta, koska... noin. Mä en jaksa ottaa niitä yksitellen. No meillä on tossa niinku... Eräjestas. Siis paljon mä oon nyt 2 minuuttia on rekordis niinku aikaa ja mulla on rautafullit. Hakataan tosta yksi puu. Otetaan vaikka toi puu. Niin tehdään meille tikkuja ja crafting table, niin sitten ollaan ihan hyvässä alussa. Täällä on näköjään lehmiä aitauksissa, no ihan hyvä, pidetään ne täällä. Pidetään ne siellä. Noin, sitten hakataan nämä kaikki heinäpaalit tästä saada hyvin ruokaa alkupeliin. Moro! Tässä klipissä ei tule olemaan ääniä, koska minä olin hölmönä jättänyt mykistyksen päälle. Mutta tässä siis minä menen tuonne vuoren päällä ja päätän siellä oman kotipaikkamme. Joten nauttikaa.
Okei, chatti. Mitä? Tuolla on kylä. Mä käyn luuttaan ton nopea. Oisko tuollakin blacksmithi? Mä tuun kohta tänne. Mut mä sain hei 1,5 tai 2,5 stackia puuta. Se tulee, veikkaan, että tulee ainakin riittää siellä mun taloon. Mä veikkaan, että 1 stack menee niinku siihen reunoihin, kun mä rakennan. Loput menee sit niinku sit siihen itse puuhun. Mut tuolla on joku kylä. Mä ajattelin, että mä käyn tappaan sen kylän Iron Golemin. Ja mä teen niistä mä en tiedä vielä mitä mä teen, mut mä teen jotain. Okei. Oh. Jääty peli. Noni. Noni. Okei, tässä on pinkkilammas. Kattokaas. Oe. No, mut mä en tapaa sitä. Katsotaan, että jos me joskus otettaisiin vaikka talteen siitä. Mut joo, mennään tänne kylään. Mulla on oikeesti joku God Seed. Tässä on 2 kylää melkein lähekkäin. Sitten tommonen jäätävä vuori, joka on tosi hieno. Mä otan täältäkin itse asiassa nää heinäpaalit. Missähän se meidän tasanne on? Se on tuolla, herranjestas. Mä niinku mietin, että minnehän se meidän tasannekin on nyt lähtenyt kävelee. Noin, nyt me ollaan täällä. Pistetään noin nyt sinne. Me saatais tosta tupla-arkku. Saadaankin. Pistetään nyt sänkykin tohon. No ei me varmaan tuota respawn pointtia kyllä mihinkään tarvita, mutta tonne voidaan pistää noin. Tää sinne vaikka noin pihvit sulaa ja... Mut sit lähtee timelapse, kun me rakennetaan tohon meille beissi. Joten pitäkää popparit sylissä ja kattokaa, kun me tehdään tohon meidän ensimmäinen hardcoren beissi.
Morjesta, morjesta. Nyt me ollaan rakennettu meidän talo tähän pisteeseen. Tänne tulee sänky, tänne tulee meidän arkut, ja tähän tulee uunit. Tohon. Ja sitten tänne tulee jotain. Ja joo. Mutta tää video jätetään tähän, sillä tää video muuten kestää liikaa. Ensi jaksossa me rakennetaan tää loppuun, käydään hakee hiekkaa ja tehdään arkut tonne ja ikkunat. Mut joo. Kiitos kun katsoit videon. Se ois mor!